Tervetuloa CNC-paja-kanavalle taas. Ja tällä kertaa käydään läpi vähän, miten toi LaserDock Pro telakka laserin kytkentää varten viritellään paikalleen. Eli tuossa paketissa tuli mukana tommonen pieni pussi, missä on tommonen lyhyt virtajohto laserin ja telakan välille. Ja lähdetään katsoa tästä, miten tämä homma toimii. Eli irrotetaan toi laserin kiinnittyvä telakan osa, otetaan se irti, siellä on 4 ruuvireikää, asetellaan se haluttuun kohtaan. Mä valitsin tosta jostain puolesta välistä suurin piirtein reijät, mihin mä lähdin virittämään ton laserin. Käytännössä aika helppo systeemi tää on saada asennettua. Näin, telakka on kiinni, sen jälkeen irrotetaan toi suojalevy tosta osasta, mikä menee siihen CNC-runkoon. Ei sitä ole pakko tässä kohtaa tuohon laittaa kiinni, mutta kokeilin. Ja tossa on tuo 6 mm ilma-avustin letku, se laitetaan kiinni tuohon osaan, mikä on kiinni tuossa laserpäässä. Sen jälkeen otetaan tämä lyhyt kytkentäjohto. Tuossa lukee Laserhead, se kytketään kiinni laserissa olevaan tuohon liittimeen. Ja toisessa päässä lukee sitten Laser Adapter by LaserDock. Lukee LaserDock, kytketään se kiinni sitten tuohon telakkaan. Ja tähän tulee vielä semmonen pieni muovinpalanen. Ei nyt sattumoisi ollut mukana tuossa lähetyksessä, mutta on tulossa tässä joku päivä kotiin lähetettynä semmonen pikkupala, jolla saadaan noin vähän paremmin pakattua noin ja suojattua noin piuhat tosta kytkennästä. Mut tämmönen. Eli tää osuus on aika simppeli. Toi ruuvaaminen telakan kiinnitys tuohon laserpäähän vei varmaan eniten aikaa. Että suht helppo homma. Sitten lähdetään seuraavaksi katsomaan, miten se hommataan tuolla tai hoidetaan tuolla CNC-puolella. Jees, eli tässä on nyt mun CNC-runko. Mulla on tommonen custom kiinnitys vanhaa laseria varten. Siinä oli sattumoisin muutama reikä, mitkä meni kohdilleen. Muun muassa ton XT50-kiinnityksen ruuvireijät meni siihen, niin mä sain siinä sillä kahdella tollasella olisiko noin M6 pultteja, niin niillä saa kiristetty ton kiintein levyn sitten kiinni, mihin se vastakappale siitä telakasta tulee kiinni. Eli tää levy on sitä varten vaan, että saa sen vastakappaleen telakasta kiinni CNC-runkoon. Ja huomino sitten, että tuossa lasertelakassa on myös 6 mm letkukiinnitys sitä ilma-avustinta varten, joten siihen pitää vaihtaa 4 mm, ainakin itsellä on ollut noissa aikaisemmissakin, niin 4 mm ilma-avustin letku, mutta tuolla tuli mukana tuossa LaserDock Proon pikkupussukassa tuli mukana myös 4 mm liitin. Sen saa ihan perusjakoavaimella kiinnitetty siihen, niin helppo homma sekin.
Mutta tosiaan kannattaa se huomioida ja tehdä ennen kuin lähdet kiinnittää sitä tuohon CNC-runkoon. Se on helpompi vaihtaa siinä kohtaa. Sitten taas 4 pultilla kiinni tuohon CNC-runkoon tuo telakka. Aika helppo homma. Ruuvien kiinnitys kestää jonkun aikaa, tai noiden pulttien kiinnitys, mutta todella helppo homma. Sitten kytketään tuo 4-millinen ilma-avustin letku, mikä tulee kompressorilta, niin tuohon telakkaosaan, kiinnitysosaan. Ja tuossa keskellä näkyy toi reikä tuossa piirilevyliittimen alla. Siitä tulee ilma. Siinä on semmoinen foami välissä. Tiivistää sen, ettei ilma pääse valuun läpi. Ja se tulee sitten tuon letkun kautta tuolle laserin ilma-avustimelle. Tämmönen juttu.